Huomenta päivää, vlogmasin 12. päivään. Eiköhän mennä. Avataan ensitöiksemme joulukalenteri. Maltetaan vielä hetki, laitetaan vesi kiehumaan, niin saadaan sitten lämmintä juomaa aamupalalle. Niin kuin ehkä huomasitte, niin mä otin vähän taukoa tästä vlogaamisesta yhden päivän verran. Niin kuin ajattelin, että voisin pitää tämän sunnuntai, että nyt et en silloin vlogaa, että sitten jonkun toisenlaiseen videon laitan. Niin se on niin kuin mulle aika hyvä taktiikka. Mut sit 11 päivän luukusta tuli pieni suklaalevy tältä kalenterista, piparmiittu suklaalevy. Katsotaan mitä tulee tänään 12 päivän luukusta. Ja ai niin, tänään on mun juhlapäivä. Yrittäjyyskurssi on vihdoin päättynyt. Kuulostaa pienille rakeille. Tuoksuu hyvällä, niinku piparkakkonen, tässä semmonen nuka-tyyppinen tuoksu. Eikä lähde maistelemaan. No kuitenkin rusinoita. Mistä se piparkakkutuoksu tulee? Siis tietysti nämä on maustettu. Tässä on kaikki erilaisia mausteita. Neilikka, kardemumma, jne. Hyvä makeus aamun tai päivän alkuun. Miten sun viikko on lähtenyt käyntiin? Mulla on lähtenyt aika hitaasti ja tällä niinku fiilistellä. Kylmä asettuu asumaan ytimiin. Niin. Mä pidin eilen tosiaan aika kivan semmoisen taukopäivän. Tuli käyty yhdessä paikassa, missä en ole ikinä ennen käynyt tällä lähistöllä. Vietin aikaa yhden kivan ihmisen kanssa. Nyt on taas uutta tarmoa tulla jatkaa joulukalenteriin. Mutta tänään on aika rennoin ottein lähteä tästä. Mahdollisuuksia on moneksi. Ainakin pitäisi vähän niinku semmoista kylpyä ja taidehommaa. Pientä jouluista meininkiä ja perhettäkin mennään näkemään. En tiedä, mahtuuko me kaikki tälle päivälle. Mutta ainakin näillä ajatuksilla viikkoa kohden. Joululahjasoppailu myös, mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan. Semmoisia asioita pitäisi saada tässä nyt niinku kasaan koettua esille. Ulkona meinaa vähän väliin myrskyä, puut huojua paljonkin, vaikka nyt näyttääkin aika rauhalliselle. Joo, myräkkää näyttää olevan. Miksi kaalin leikkaamisesta tuli tähän kaalin pinnalle punastunestettä? Mä nukahdin pitkäksi aikaa. Toi tieto siitä, että se yrittäjyyskurssi loppui. Sain mut ihan silleen, että nyt voi niinku levätä. Päästään irti ihan vaikeistollisesta. Niin, mä oon vielä kotoa tällään ja kerran teille yhden vinkin. Jos haluatte nopeasti kaalista hyvää ruokaa, leikkaa aina tosta noin ton kohan, missä se yksi lehti on kiinni. Leikkelee niitä ja sit vaan niinku vetäsee sen. Tuosta noin. Ja sit niitä, vetää niitä lehtiä pois sieltä. Laittaa vaan ne tälleen pannulle. Pannulle, jossa on vettä. Ja heittää sinne suolaa ja sokeria oman maun mukaan. Ja sit vaan antaa niitä muihin tuolla. Ja lisää sit lopuksi soijaa. Ja sillä on jotain makeet, esimerkiksi just sokeri, että sit tulee vähän semmonen tahmea. Ja voi lisää vaikka inkivääriä tai mitä sit haluaa. Niin limeä. Limeä myös. Tai jotain happoa. Sit täällä menee nää linssit. Täällä on ihan vaan perus punaisia linssejä, mitkä on huudeltu. Ja merisuolaa himoteikutetaan. Himalajan ruususuolaa. Mut suola voi olla ihan mitä suolaa haluaa. Niin mä heitän sitä niinku vähäsen tonne. Ja sit annan niitten keittyä tosi, tosi kauan. Ja sit siitä tulee ihan samettista ja täyteläistä linssikeittoa. Sit lopuksi, tai sen loppuväessä sinne voisi laittaa kookoskermaa tai sellaista, jos on pippuri esimerkiksi. No niin, ihan vaan esimerkkejä, että oikeasti toi suolakin riittää pitkälle, varsinkin jos sitä käyttää jonkun muun ruoan seuraksi, tai siis kanssa, vaikka perunan kanssa tai jotain, se keitto. Mut suosittelen, että itse varmaan me laitan kuitenkin näitä inkivääriä ja chiliä, ehkä kurkumaa myös, ja just vaikka varmaan sitä pippuria, jotain semmosia. Ja sitten, koska joulu on tulossa, niin totta kai pitää ottaa paras lähtö. Tää nyt on sallittu ihan vuoden ympärikin tietysti, mutta nyt varsinkin. Lanttuja, miten saa tosi hyvää ja suht helpolla, tai siis pienellä vaivalla. Niin leikkaa nämä päätykohdat pois, sillä ihan vaan millin ohuesti pois ne sieltä. Ja sitten
tekee siitä myös semmosia ohuita viipaleita tai minkälaisia haluaa. Ja sitten laittaa niihin pinnalle vähän sokerisuolaa, jos haluaa, ja tai varsinkin sokeria, koska se tekee lantusta sen, tuo sen hyvin sen oman makeuden sieltä. Ja sitten vähän jotain rasvaa, vaikka tot keijun. Sellaista mä ajattelin tehdä. Punajuuri. Tää on niin hitsin hyvää. Mitä mä oon laittanut näin, että nää on näin hyviä? No niin, just toi itse asiassa sokeri, suola, ingvär ja chili. Mikä juu? That's it. Jos teillä palaa jotain pohjaa, kaalit. Onneksi nää ei palannut niinku ollenkaan liikaa, että just ton verran voi palaa. Niin. Tai siis vettä vaan siihen ja sitten pannu vielä siihen kuumalle liedelle. Näin sekoittelee sitä palanutta. No nyt se olisi niinku puhdas piirteittäin. No niin, sit vaan tälleen näin, että tiettäkös mitä sitten heitetään. Se vesi tonne. Kylmää vettä. Kylmää vettä, kylmää vettä. Sokeri. Siellä on linssi. Siellä on timjamia nyt jo seassa. Mutta mä haluan tästä koostumuksesta vielä paljon samettisempaa. Eli mä annan tämän vielä olla tässä. No varmaan ainakin 10 minuuttia. Kiitos, että katsoitte tämän maanantai-videon. Mä päätän tämän päivän kylpyyn. Ja tämän illallisen parissa, minkä mä valmistin. Kiitos, että oot siellä. Nähdään taas.